Me ollaan nyt Vrindavanissa, Intiassa. Mä näytän nyt teille vähän yöelämää Vrindavanissa. Me ollaan matkalla tuonne vähän keskustaa päin, mutta tänään on joku juhlapäivä. Kattokaa mikä meininki täällä on yöelämässä. Ja tosiaan pitää olla huivi, koska täällä on kunnon saasteet. Täällä haisee ihan viemärille. Vaikka tää onkin pyhä kaupunki. Niin yleensä mitä pyhempi kaupunki on, niin sitä saastaisempi se on kyllä valitettavasti. Mutta se ei silti muuta sitä henkistä pyhyyttä kaupungissa. Kattokaa. Bro. Tää on ihan eri meininki kuin Suomi. Kattokaa, täällä on vaan tämmöstä saastettavaa täällä ympäri. Kattokaa paljon täällä jengiä. Kattokaa. Ei täällä edes pysty hengittämään. Tai liikkua mihinkään. Kato. Kattokaa mitä kadulla on tarjottavana. Kattokaa. Täällä on hullu jono, mitä täällä? Jotain tosi hygienistä ruokaa. Pitäisikö syödä vähän tuota? No, hyvältä näyttää. Kattokaa. Tosi hygienistä. En mä tiedä, edes tonnista mä en söis tuota. No onneks tossa on toi medikousi tossa vieressä, että jos tulee jotain ongelmia, niin voi mennä. Sitten täällä on paljon katukoiria tälleen vaan. Näitä on tosi paljon, näitä katukoiria vaan tälleen näin. Ja myös apinoita on paljon. Ja tuolta lähemmäksi, mä en tiedä onko se yöaikaa niitä, mutta päiväsaikaa täällä on paljon. Kattokaa, lisää katuruokaa. Siellä on jotain nuudelipaistoksia, katoa. Joo, kattokaa tätä meininkiä. Joo, täällä on liikaa väkeä täällä. Ja täällä on oikeesti hirveä saaste ja haju. Pakko olla huivi. Mut tällaista täällä ei täällä voi mitään. Ollaan nyt jossain temppelissä, mikä nimeä mä en muista. Mä laitan tän jälkeen, tsekkaan, mikä tää temppelin nimi oli. Tosiaan mä olisin niin paljon kuvata teille enemmän näitä temppeleitä, mutta se on hirveä kaos. Täällä ei oikeasti pysty kuvata. Tää on selviytymistä oikeasti täällä Intiassa olo. Mutta nyt sen verran kun pystyy, niin me otetaan, koska koko ajan ihan sama mihin me mennään. Joka 5 metriä jengi haluaa kuvia meistä ja me ei päästä yhtään mihinkään. Mutta toivotaan, että nyt kun me videoidaan, me saadaan rauhassa myös nähdä näitä temppeleitä teidänkin seurassa ilman mitään keskeytyksiä. Joten mennään katsomaan. Me ollaan vähän kierretty tätä temppeliä jo valmiina. Mutta se mitä mä haluan näyttää teille on, tuolla on joku tommonen bronssipylväs, mitä me ollaan vielä itsekään nähty, mutta me mennään katsomaan sitä, minkälainen se on. Ja tosiaan tää on varmaan aika vanha temppeli, koska se on tän arkkitehtuuri on tän tyylinen muotoinen. Kattokaa nytten tätä. Tuolla oikealla on joku tommonen likainen vesilätäkkö, mä en tiedä mikä se on, ja tässä on tämmönen puutarha-alue vieressä vasemmalla. Ja sit tästä kun mennään, jos kameran pystyy nähdä tonne vähän ylös, niin näette miten hienoja yksityiskohtia tuossa on. Luotsaissa. Jee, foto. Kuten mä sanoin, tää on tällaista koko ajan. Ilman kameraa se on pahempi. Ei mitään. Gang shit. Sitten. Kuten näkyy, tää jatkuu. Tuossa on taas toinen torni.
Sittenhän noita teorioita, että noin ylhäällä olevat on jonkinlaisia tuollaisia sähkölaitteita, että sillä saadaan eetteriin napattua. Mä en tiedä, näyttää kyllä aika hulluilta jutulta. Mutta tässä, mä en tiedä, mä oon kuullut tämmöisistä pylväistä torneista, mitkä ei on rautaa, mikä ei ruostu. Mä en tiedä, onko tää sellainen, mutta tää vaikuttaa joltain pyhältä monoliitilta tollanen pylväs. Katsotaan. Täällä joku tekee jotain tällaista, mäkin teen. Mä en tiedä, mitä tää tekee. Mä niinku apina seuraamaan perässä muuta. Kattokaa tätä. Tää on joku hullu pyhä pylväs. Tää on hyvä, kun näissä kaikissa kylteissä lukee no photo, mutta kaikki ottaa vaan täällä kuvia. Ihan sama, missä temppelissä me ollaan. Kattokaa tätä kultainen joku torni. Okei, mutta me päivitellään. Tuolla on sitten tuolla joku tuommoinen alttari, missä on joku hahmo. Siellä on paljon jengiä kanssa. Me käytiin siellä. Niin, me ollaan nyt Mandar joku temppeli, mä muistan mikä se on, mä laitan vielä tekstin tähän näin. Mut kattokaa, todella upea tätä livenä, tosi vaikuttava paikka. Tää on isoimmista yksi ja suosituimmista temppeleistä täällä Vrindavanissa. Prem Mandrin se oli, Madri. Joku sellainen. Kattokaa tätä. Tämä on omanlainen kompleksi. Mun piti tosiaan heittää banaanit pois, tässä oli turvatarkastus, mun banaanit meni roskiin, mä olin ostanut apinoit varten, jos ne nyysii jotain. Se on niiden valuutta täällä. Ei voi mitään. Te, jotka olette nähnyt Rooman videon, niin te olette nähnyt, miten vaikuttavia rakennuksia siellä on, kirkkoja, mutta täälläkin on todella vaikuttavia nämä rakennukset. Tosiaan nämä ekat päivät Intiassa oli hirveet taistelu. Selviytyä, puhdasta ruokaa, juomaa, tottuu sähkökatkoksiin, saasteisiin, meluihin. Mutta tässä on nyt pari päivää mennyt. Ja ei pysty edes kuvata, haluaisin kuvata pahimmat slummialueet, mutta kun siellä on niitä apinoita, jotka voi varastaa puhelimenkin, niin mä voin saada tosi hyvää maskua teillä, kun ne apinat varastaa asioita kuvata. Ehkä se vielä onnistuu, katsotaan, mutta tässä on nyt nämä veistokset. Sitten tuolla on jokinlainen kahvila, mutta hygieniasyistä ei ehkä sinne mennä. Tuli jo maistettu tuossa pyhitettyä herkkua, ihan siis kaksi palaa, pikku pala mä purasin ja heti alkoi vatsassa vääntää. Mä ajattelin, kun se on pyhitetty, niin ehkä ei tule mitään ongelmia. Mutta onneksi selvisi, ei ottanut sen enempää sitä. Ja tuossa näkyy aurinko ja se on koko ajan ns. Pilvessä, koska täällä on niin paljon saastetta ja se ei ole ikinä näy kokonaan. Mikä hyvä juttu, koska täällä on kuitenkin 33 astetta täällä. Niin se on hyvä, että ei tule liian kuuma. Jotain tästä saasteestakin on hyötyä. Mutta katsotaan, miten pitkälle me päästään. Minun on pakko tässä, minä samalla selitän asioita, mitä täällä Intiassa on tapahtunut. Just ennen tätä tuli käyty Neem Karoli Baban temppelissä. Mä en tiedä, onko se Asram vai temppeli, mutta siellä oli sen yksi huoneista, mihin kun mä menin, tunsin aivan tajutonta rakkauden tunnetta ja se jäi sen jälkeenkin. Mulla on nyt tosi hyvä fiilis. Se kaveri on puhdasta rakkautta. Tässä. Kattokaa miten kaunis. Krishna tarinoiden mukaan tuossa näette nosti tämän kukkulan ylös. Ja siitä tuli pyhä kukkula, mitä nykypäivänäkin aina kerran vuodessa on tähän rituaali, missä kierretään tämä kukkula. Ja mä aion itsekin kiertää tämä kukkula parin päivän päästä, kun on täysikuun yönä. 5 tuntia kestää kiertää tuo koko kukkula. Ja täällä on tää temppelin sisäänkäynti. Tosi kaunista. Kattokaa, tuossa näkyy tuo isompi temppeli. Mä en tiedä, pääseekö siihen sisään tuo pyöreä. Ja sit tässä on aurinko. Katsotaan, miten hieno tuossa aurinko näkyy. Tää livenä näyttää ihan hullulta. Tuossa kamera ei anna teille sitä oikeaa kuvaa. Vau, wow, tää on niin hieno.
Odottakaa, mä otan kuvan mun Instagramiin tässä. Ja mä otan vielä tästäkin. Odottakaa, nyt jengi ottaa kuvia meistä. Sitä ultra wide. Aita, mä katson. Tossa te näette koko tää kompleksi. Hello. Hello. You are from rich country? Finland. Finland? Oh. Yeah. Far away. हम लोग फोटो खिंचवाएं साहब एक वन फोटो एक टेक वन फोटो YouTube चैनल I don't know what you say but my name you can find Google me Slim Mill artist artist Slim Mill YouTube okay where are you from Finland land नहीं Finland नहीं बढ़ना भाई ये तो मेरा हो रहा है अच्छा क्या भीड़ भी ऐसा नहीं ऐसा तू भी है me tultiin katsoa nähtävyyksiä, niin tuli nämä ihmisetkin, mutta täällä me ollaan se nähtävyys sitten. Ah, oh, sorry, you take this? Where we can put the shoes? No, food. Temppelin sisällä. Kato mitä blingiä täällä on. Tää on isompi kuin Rooman kirkko. Again on 5:45 o'clock. How many minutes? After 9 minutes. Okay, we come back 9 minutes. Yeah, yeah. Okay, it's just okay, Raja. What about the screenshot? Sorry, mä saan siitä screenshotin otettu sitten. Nyt noi verhot avautuu minuutin päästä. Nyt se avautuu. Jengi vaan töni tää toi. Kaikki haluaa nähdä mitä verhot takana on. Siinä on Krishna ja se vaimo. Ei tässä ihan loukussa, täältä ei pääse pois. Jengi vaan tönäsee toisiaan. Täältä menee itsestään eteenpäin. Can you see them? Yes. Take them out, okay? You have to use first. Yeah.
holding her with hands like a baby. Me ollaan täällä lehmien kanssa Govardhan hilissä, eli koska Krishna-tietoisena ihmisenä, jos haluaa pyhiinvaeltaa, niin tämä on yksi tärkeimmistä paikoista. Tämä on se kukkula, minkä tarinoiden mukaan Krishna nosti yhdellä kädellä. Enempää mä en muista siitä tarinasta, jotain pelastaakseen jotain. Okei, no nyt tässä tuli sähkökatko, nyt näette samalla Intian tyypillisen sähkökatkon. Outo ajoitus. Jengi vetää paljon jaloin tän läpi, jos te näette kaikilla, tosi harvalla on kengät, kaikki vetää paljon jaloin, tässä on hiekkaa, täällä pitää väistää lehmän lantaa ja kaikkea muutakin roskaa sitten, pitää kävellä aika tietoisesti ja tän päivän mä olin säästänyt nyt kun on täysi, super täysikuu, niin vetää tää kierros ja tosiaan tää pitkä kierros, tässä on tullut kaikenlaisia yllätyksiä jo vastassa suht alussa, mutta saa nähdä mitä muuta tulee, eli vähän jakaa teille näitä kokemuksia täältä. Ja se syy, miksi valittiin yöaika tai ilta-aika on se, että päivällä se voi tulla aika kuumat oltavat täällä ja enemmän liikennettä ja kaikkea. Tää illalla on mielestäni paljon mukavampi kävellä, vähän viileämpää. Itse asiassa just sopivan viileetä. Ja joo, toivottavasti näette jotain. Harmi, kun tuli just sähkökatko tähän. Mut joo, ei muuta. Katsotaan seuraavat etapit tästä eteenpäin. Ja hei, yksi juttu. Se, mikä tässä kukkulla on mielenkiintoista, on se, että Riikin kukko yhdistetään tosi paljon Krishnaa. Ja se mikä jännä, jos te katsotte tämän Govardhan hilin vaikka teidän kartasta, satelliittikuvasta, niin tämä varo tuota lantaa. Niin tässä tämä näyttää ihan Riikin kukolta tämä yläpuolelta toi kukkula, mikä on aika erikoista. Se on niinku tosi erikoista mun mielestä, mutta no niin, me ollaan nyt tultu Delhiin ja me aloitetaan Delhin nähtävyyksillä vähän mielenkiintoisemmalla, eli Jamali Kamali moskeja. Eli siis kirjaimisesti tämä nimi on Jamali Kamali. Ja tämä on kuulemma haunted paikka, eli täällä kummittelee. Käydään katsomaan, millaiset vibat ja energiat täällä on. Mennään katsomaan. Täällä nukkuu koiria paljon, ne tykkää olla täällä. Toistaiseksi ei mitään jännää energioita, ei tunne vielä mitään, mutta täällä on kyllä mielenkiintoisia symboleita. Näitä on kyllä Intiassa myös huomannut muuallakin. En tiedä, kuka on ottanut keneltäkin tämän symbolin, mutta nykyään tunnettuna Daavidin tähtenähän tuossa näkyy symboli. Näissä on jännä, tämä moskeja, ja sitten täällä on kuitenkin juutalaisten nykyinen symboli. Ja tämä on varmasti vanha moskeja, mä en tiedä miten vanha tämä on. Mutta ainakin satoja vuosia vanhaa. No nyt me ollaan kaunissa puutarhapuistoalueessa tässä samassa paikassa, Jamali Kamalissa. Ollaan menossa katsoa jonkun hautaa, missä muitakin hautoja pitäisi olla. Katsotaan kummitteleeko siellä. Mut tässä näette vähän Intian puistoalueita, minkälainen meininki täällä on. No niin ja nyt ollaan pikkuhiljaa lähestymässä paikkaa. Tosi kaunis puisto. Kattokaa. Ja tosiaan se tumbi on tuolla. Okei, me tarvitaan lippu vissiin. Ai, okei. Otetaan tuot lippuun. Joo, me ollaan, kattokaa mikä hieno sateenkaari tuossa näkyy vielä tuossa suihkulähteessä. Nyt on kaunista.
Tuossa on ylhäällä. Mä uskon, että toi on se hautapaikka. Näyttää sellaiselta paikalta. Käydään katsoa tuonne ylös, mikä meininki. Tosiaan piti maksaa 5 € per henkilölippu, mikä on aika kallis Intian standardi, vaikka olisi turistikin. Ja tuossa on pakko olla erikoinen hautapaikka. Käydään katsoa. Taas sama juttu. Tuossa taas näkyy nuo juutalaiset logot. Tää on muslimin hauta. Mä en tiedä, miten tää liittyy muslimeihin, tää Daavidin tähdi. Pitää ottaa selvää. Mielenkiintoista. Katsotaan siinä, se on Humayun. Se on aika iso livenä. Ei ihan yhtä vaikuttava kuin Taj Mahal, mutta kuitenkin. Iso näkökulma. Hauta. Hauta rakennetaan. Yhdellä henkilöllä. Täällä katsotaan, mikä meillä. Okei, me ollaan nyt Agra Sekhi Baulissa. Mä en nyt tarkkaan tiedä, mikä tää paikka on, mutta yksi sikhiläinen kuljettaja neuvo tänne meidät, mutta tosi mielenkiintoinen paikka. Katsotaan, että täällä on tullut kohtaa. Itusen energiaa myös. Ja katsotaan tuo iso puu vielä. Feroz Shah paikkakulma. Täällä on toivomuksia täyttäviä jinnejä, eli haamuja. Ja aluksi tultiin, ei mitään energiaa aistinut, mutta sitten kun tultiin vähän eteenpäin näihin raunioiden luokse, niin täällä alkoi tuntumaan, että täällä kyllä selvästi on jotain energeettistä tässä alueessa. Tää on siis... No niin, nyt on kierretty tää Ferossa paikka ja edelleen. Tuolla oli 800 vuotta vanha moskeja, tuossa kävi tuolla huipulla muualla. Mutta missään ei ollut niin paljon energiaa kuin tässä raunioilla, tässä aika etuporttien lähellä. Ja varsinkin tuossa tuolla puolella, tulkaas tänne. Jos täällä on Third Eye Gang -tyyppejä, niin te pystytte aistii sen kyllä ruudunkin välityksellä. Se alkaa täältä. Tämä energia on samanlainen kuin Hietaniemen hautausmaassa. Suht korkea taso energia. Mutta se syy, miksi on näissä raunio on tässä alueessa, eikä vaikka tuolla moskeja-alueessa tai muuta, niin en osaa sanoa. Mutta heti kun tähän lähelle tulee, täällä se alkaa. Tuolla ja täällä. Täällä on jotain. Ja täällä heti huomaa. Alkaa värähtelee. On se kumma juttu. Mut miten sanotaan, energia ei valehtele. Mut jatketaan tästä eteenpäin. Kiitoksia. Normaali turistinähtävyydessä me ollaan Lothian Cemeterissä. Tää on kuulemma yksi most haunted paikoista Delhissä. Ja tässä on automaattisesti, sä tiedät, kun tässä on tää puu, tässä on iso energia näissä puissa. Yhdessä puissa se yksi intialainen kerto tästä ja heti kun meni sen luo, niin aisti hullut energiat. Katsotaan nyt, tää on kyllä kaunis paikka. Kauniita puita. Katsotaan, onks täällä mitään energiaa. Kattokaa näitä puita. Tuossa on tämmönen iso puu ja täällä on apinoita nukkumassa hautauspaikkojen päällä. Pitää varoa, ettei ne pölli meidän mikki ja kameraa, mutta ne ei nyt näyttää aika unelialta onneksi. Ei herätetä niitä, mutta mennään vähän lähemmäksi katsoa. Täällä alkaa jo vähän tuntumaan energiaa, kun tulee tänne päin. Katsotaan, moikka, mitä teille kuuluu? Kaikki hyvin siellä. Miten se katsoo siellä? Okei, kierretään vähän kaukaa noita.
Mennään täältä puolelle. Näet. No, näitä on joka puolella. Mä haluaisin mennä lähelle tuota isoa puuta keskellä. Okei, pysy kuvaaja siellä, mä menen. Täällä on viileitä, mä ymmärrän miksi nämä apinat on täällä. Täällä ne on. Kato miten toi apina nukkuu tossa. Sillä on perhe tuossa suojeltavana. Harmi kun ei antaa mitään niille. Mutta apinat selvästi viihtyy täällä. Kattokaa, että mitä toi lapsi täällä tekee oikeesti. Työmaalla, vaarallisessa työmaalla. Keskellä plus 30 hellettä. Tää paikka, missä me ollaan, tää oli ihan next level paikka. Täältä api nähtiin, että monta eri apinaa otti monen eri tyypin silmälaseja. Sit ne saa vaan antamalla jotain ruokaa takas. Ja sit ne pölli meidänkin ostoksia, piti antaa banaani, että sai takas. Bro, tää on next level paikka oikeesti. Tää on kunnolla. Enää tuu takas tänne. Tavallaan jossa Intian slummissa, täällä on koirajengi ja tuolla on noi apinajengit, kattokaa. Noi tulee heti varastaa kaikki, jos me mennään tonne, noi on valmiina ja ottaa kaikki mitä meillä on. Tää on oikeesti aika kuumottava keissi nyt. Mä en uskalla edes mennä kännykän kanssa tonne kuvaan, mä voisin näyttää teille mitä noi varastaa kaikkea tuolla. Tämä on kalleinta marmori, mitä on 5000 norsua kuljettanut niitä tuhansien kilometrien päästä. 22 vuodessa rakennettu. Ja tämä vaihtelee väri tämän marmorin takia, kun se heijastaa valoa omalla tavalla. Kuulemma kuvastaa naisen eri, mitä se on, tunteita. Illalla muuttuu pinkiksi ja keltainen aamulla. Taj Mahalin sisälle. Katso mikä meininki. Jokainen näistä on kivi. Nämä ei ole maalauksia, vaan nämä on kiviä. Jokainen näistä eri kiviä. And let me tell you. What is that orange one? Tosiaan, ehkä pitää unohtaa tuo joessa uiminen. Täällä on täynnä roskaa lillua. Joessa. Joo, ei ole. Ei tonne noin. Tähän ollaan rakentamassa maailman suurinta Krishna-temppeliä. Se on vielä pahasti kesken. Mutta laitan tähän kuva, miltä se näyttää sitten, kun se on valmiina. Näette, miltä se näyttää valmiina. Yli 100 feet korkea. Ja tässä näyttää läheltä, kun mennään sisään. Kakkoskerroks. Temppeli siis. Sisäänkäynti, missä me tultiin, on tossa. Eli vaan pelkästään tää kohta on nyt rakennettu ja kattokaa. Näin isoks tää rakennetaan. Ihan sairas. Kuvaamassa mestassa, missä on tää aika iso kokoinen patsas. Ja tuolla rakentuu tosi iso kokoinen Shiva-patsas, kuten näkyy tuolla nosturi ja Shiva-patsas on vielä kesken. Temppelis. No nyt on kyllä kovalla! Yle.
Hare Krishna, Hare Krishna. Täällä on kameleitakin, Ollaan Indian suussa, täällä on Bengalin tiikeri tuossa. Se on vähän eri versio tiikeri. Ui vittu, näettekö te miten nopeet noi tiikerit on? Tuolla on toinen. But there wasn't. So now we see first time, we are excited. These bats. What does this mean? It's very rare. Many people claim that in India, many people claim that negative soul or spiritual spirit is used to live in this tree. Really? Yeah. What? Viimeiset viestit teille. Viimeinen yö Delhissä. Kiitos kaikille seuranneille. Tosiaan ei paljon kuvannut nyt niin paljon, mitä olisin voinut teille kuvata tätä niin kuin yleistä meininkiä täällä. Enemmän temppeleitä muita. Mutta ei vaan kaikkea halunnut kuvata ja ei pystynyt kuvaamaan, kun halusi elää hetkessä. Ja kuitenkin tämä mun matkan päätarkoitus oli pyhinvaellus. Ja kaikki pyhimmät paikat mä jätin kuvaamatta sitten teille. Mutta kuitenkin näette vähän perusmeininkiä täällä Intiassa tässä videoissa. Ja kyllä paljon kokemusrikkaampana on ollut, jos te haluatte tietää mun mielipiteet tästä paikasta ja informaatio, mitä mä oon nyt tässä kahden viikon aikana saanut tästä paikasta, niin kattokaa Levelin kaksi aikaisempaa lähetys, missä mä oon ollut vieraana. Ehkä mä laitan jotain klippejä teille tähänkin tästä mun reissun mietteistä. Mutta ehdottomasti suosittelen tulemaan tänne kokemaan tää paikka vähintään ainakin viikoksi. Ja mä voin sanoa, kaikki, joilla on mielenterveysongelmia tai valittaa kaikesta siellä Suomen oloista muista, niin tulkaa tänne viikoksi. Ja täällä on niin oikeasti, pitää selviytyä täällä. Täällä vaan, sulla on mielessä vaan selviytyminen. Sulla ei aikaa miettiä mitään mielenmurheita muuta. Et täällä on vähän elämä vaikeampaa. Ja sen jälkeen varmasti lähdet. Ja täällä on tietenkin saastetta ja ruuhkaa tosi paljon, että tää vaikuttaa kans. Täällä on vaikea oikeasti elää. Kuumuudessa, saasteessa, liassa, hajut ja kaikki, ihmispaljous, kaikki. Ja sitten vielä tähän päälle. Ottakaa hetki, mä mietin vielä, mitä mä sanon teille loppuun. Joo, niin miettikää sitä, että te olisitte ihan yhtä hyvin voinut syntyä tänne Intiaan. Te olisitte syntynyt tänne Intiaan, te olisitte ehkä riksakuskina täällä tai te ette tiedä yhtään mistään mitä muuta kuin vaan selviytymisestä. Yrittäisitte vaan selviytyä, haslaa kuin muut. Täällä saastessa, liassa, ihmispaljoudessa. Kiittäkää oikeasti onneanne, että synnytte Suomeen. Te olisitte ihan hyvin voinut syntyä tänne näin iso, paljon isompi todennäköisyys. Mut joo, arvostakaa niitä Suomen oloja. Tietenkin siellä voi olla aina olla paremmin. Tää vielä tulee mun omasta suusta, joka eniten kritisoi Suomen meininkiä. Mutta kyllä tää oli silmiä avartava kokemus. Ja täällä on tosi kaunista taidetta ja kulttuuria ja tietenkin tää maailman henkinen keskus, ei saa unohtaa sitä. Mutta kaiken puolin mulla on ollut tosi mukava olo täällä ja paljon lähtenyt kokemus on rikkain asia, mitä sul voi olla. Et ehdottomasti suosittelen paljon ihmisiä, jotka sanoo, mä en ikinä tuu tänne muuta. Mut se vaan kertoo siitä, että olette heikkoja. Te ette ole valmiita kokemaan elämää, jokaisen elämän osa-aluetta. Ja tää Intia on ehdottomasti yksi sellainen. Ei muuta kuin kiitos kaikille, jotka katsoitte, laittakaa yläpeukkuun. Ja katsotaan sitten, mihin seuraava matka vie meidät myöhemmin. Niin sitten sieltäkin saatte sitten videoita. Mutta kiitos Intia, kiitos Bharat, kiitos kaikille. Let's go!